Ilu Aimoilla, hieno vierailu Turkuun, 4-3 voitto. Kerro vähän, millainen peli oli tänään? Mukava lepponen peli oli. Et vähän saisi olla paremmassa kunnossa, että jaksaisi luistella, mutta hauskaa oli. 0+4 kuulostaa siltä, että mies on kunnossa, vaikka vähän vähättelitkin tossa. Oli niin hyviä pelikavereita, että oli kiva syötellä. Ja, hieno tulos Jokereille. Joo, tosi hieno tapahtuma. Kiva nähdä jätkiä, olla tuolla Pukukopissa. Ja muutenkin täällä oli jo muutama fanikin paikalla, että oli vähän kannustusuutakin pelissä. Et tosi mukava nähdä, että tulla Aivojakin peli kattoo. Tiukka peli oli. Oltiin vielä ihan lopussa tappio, mutta saatiin pari maalia siihen ja kautta pelasi tosi hyvin maalissa. Et oli kyllä kiva pelata. Sä oot varmaan edelleen yhtä hyvässä tikissä kuin olit silloin pelivuosina. No en mä. 220 ei ehkä me kyykys 210 vois mennä. Et vähän pitäisi petrata, niin sit varmaan yhden kesän treenaisi, niin voisi olla yhtä kovassa kunnossa. Terveenä on pysynyt ja edelleen tykkää urheilla. Mä käyn melkein joka päivä treenaamassa. Että aivojen kanssa jäällä ja sitten kun tulee ulkojäät, niin paljon pipolätkää semmoista. Ja pojan kanssa käydään ulkojäällä. Ja tosi monipuolista, että siinä ne illat menee, kun poikaa kuskaa treeneihin ja tytärtä välillä, niin sama yrittää vähän itsekin treenata. Hieno maali tänään. Se voi jokainen käydä YouTubesta katsoa. Sä oot muutaman kerran tehnyt tuon saman movie, että laidas sisään ja siitä keskelle. Joo, se taisi tulla jostain selkärangasta. Et en tiedä mitä tapahtui, että mä vaan menin ja tein se. Sä on varmaan treenattu junnusta asti liikettä, että vähän oikealle, sitten takas keskelle ja heti yläkulmaan. Sinne se uppoaa riman alle aina. Joo, saatte nyt osumaan, mutta oli tosiaan kiva pelata ja kiva nauttia pilppua syötöstä. Siitä on hetki, kun ura päättyi. Miten toi tatsi on pysynyt yllä, kuinka paljon olet käynyt pelailemaan? No, kyllä mä oon sillä lailla kerran viikossa suunnilleen käynyt jäillä. Vähän pysyy ja on ihan mukava. Ei, meidän paikat rikki ei tarvi niin hirveästi huoltaa, mutta kyllä viikoittain oikeasti. Nyt kun Jokerit on tullut takaisin suomalaiseen jääkiekkoon, niin oot varmasti seurannut, mitä tunteita herättää. No hieno on ollut kyllä katsoa, että tosi makea buumi on ollut. Ja joukkue pelaa hienosti ja siellä on hyvä osaamista, nöyrä asenne, niin tosi kiva on ollut katsoa. Oletko itse ehtinyt peleihin vielä? Olen käynyt pikkusen katsomassa, mutta en ihan hirveästi ole ehtinyt paikan päälle, mutta telkkarista on katsonut useammankin pelin. Että on ollut viihdyttävää lätkää. Tosi hyvä lätkää, siellä on ollut huikea tunnelma hallissa, että se on aivan mahtavaa. Ja hienoa, että Jokerit on takaisin ja kiinnostaa ihmisiä, että Jokeriperhe voi hyvin, se on tosi hieno nähdä. Ja tietenkin kaikilla on mielessä se liigapaikka ja varmaan sitä kohti koko organisaatio tekee töitä, että siellä taas joku päivä ollaan. Ja kyllä se näkyy heti, että Jokereilla on paikka tuo Suomen jääkiekkopiireissä. Tämä on selvästi kaivattu ja Jokeripelit myy lippuja. Kyllä mä uskon, että se liigapaikkakin sieltä tulee ajan kanssa. Loistavaa. Kiitos Palle. Kiitos paljon.